Sieskam HD. Nyt ollaan Minecraftin parissa. Mä justiin aloitin tätä pelaamaan, mutta koska mä pelaan puhelu, se ei tallentanut. Niin sen takia nyt tää on vähän pielessä. Ja mä otan makea. Niin, tää ei ole edes vanha talletuskaan, koska mä feilasin siinä ja vahingossa. Tai en oikeastaan. Se niinku alkoi lagiimaan ja sitten mä pystyn hakkaa blokkeja siinä ja joo, tässä oli Iron. Joo, siinä oli. Niin. Just äsken tässä pelailin tätä, koska se vanha tuhoutuu tai jotenkin meni oudosti. Se ei ole mitään tikiä. Niin se kaasin se. En tiedä sitten mitä sinne kävi, että jotenkin toimii. Miksi mä en tehnyt uunia? Mua olisi kannattanut tehdä uuni. Eikä. Miten mä en ottanut muuten damagea näin pitkään aikaa? Tää lagaako tää? Ei kai täällä olla lagimaa. No ruokapalikki ihan nollassa. Miksi ei ota damagea? Vai onko tää joku semmonen? Tehdäänkö on silti vurrage, elikkä uuni. Mutta niin kumminkin jota tulee muutama 5-10 minuuttia kestävä, mutta joo 5-10 minuuttia kestävä tää Minecraft-jakso taas, mutta äsken kun mä yritin kuvata, niin mä olin jo rakentanut tätä taloa, enkä ollut mitään. Ja vähän kiveä. Nytpä tehdäänkin silleen, että kun huomenna saattaa tulla vähän erikoisempi video, koska mä ostin uuden kameran tässä lauantaina. Ostin ihan uuden kameran Kärkkäiseltä, niin tulee ehkä jotain erikoista. Tai en tiedä vielä tuleeko huomenna. Mutta katsotaan nyt. Mä voisinko laittaa kohta siitä kuvaa. Tai ehkä tämän videon lopussa laittaa siitä kuvaa. Mutta pidetäänpäs tässä viini. No niin, nyt ollaan taas tässä. Nyt voitaisiin periaatteessa paistaa nämä lihat. Paistetaanpa nämä. Näin. Niin mennäänpä nyt. Se meidän crafting table. Koska mä en jaksa tehdä uuttakaan. Niin. Otetaan nyt tämä tästä. Hakkaan tähän nopeampaa. Pitää tehdä kyllä kivikirves. Kissakin maukuu nyt tossa. Mutta mä laitan ihan kohta tähän pätkän siitä kamerasta. Joo, mutta katsotaan nyt. Se on Kärkkäiseltä ostettu Kongin kamera. Ihan ok. 8 megapikseliä. Mutta siinä vaan näkyy se kameran kuva, että mä en siinä ehkä puhu mitään. Ihan tähän loppuun kyllä tulee se, että en jaksa nyt vielä laittaa sitä, että katsotaan nyt tässä ihan lopussa kohta se. Mutta jos tätä Minecraftia ei ehkä enää tule, jos tää alkaa hirveästi lagimaan, niin silloin mulla ei enää ole järkeä koko ajan aloittaa vaan alusta. Mutta tykkääkää oikeesti tästä videosta ja laittakaa kommentteihin, jos tiedätte jotain hyviä pelejä
jotain. Ja ehdotelkaa mitä mä voisin kuvata lisää tähän kanavalle. Kaikkea voi ehdottaa tähän mun kanavalle. Ja tuolla oli Creeperin. Miten nyt on outo. Mun pitää kyllä tehdä tuo oven joku ratkaisu. Meni minä tänne sisään. Tää on tosi hyvä oven. Saattaa tehdä jostain. Ei kyllä yhtään käytettykään. Kyllä enää voisi käyttää tota. Onko jotain muuta? Tyrkkiä. Raha on paras rakennusmateriaali aina. Vois muuten tehdä jotain täällä. No niin, mutta silläpäs nää. No niin, mutta sitten... Noin. Mutta mitenkäs me teemme? Voitais kyllä... Joo, rakennetaan toi talo vaan. Mutta otetaan tässä jaksossa saada toi talo valmiiksi, tai siis seinät valmiiksi. Otetaan ainakin saada aikaiseksi. Tää on vielä nää. Tehdään ihan normaalit tää alussa, mitään hienoa halua. Ihan perus talo, missä on katto vaan ja ehkä lattia joskus tehdään. Katto ja seinät. Justi Oli kiveä enää. Ihan. Ne. Vähän erikoisempaa videoa. Mitä tilaajaa tulee spesio? Tehdään dirku. Hyvä reitti. Parempaa on kyllä tähän. Oli. Ja nyt toi kaskin. Tilatkaa kanava ja kertokaa muille tästä.
Sin kamera. No niin, tossa se Kongin kamera näkyy. Se on 86 €. Ihan normaali kamera. Ei mikään paras, mutta 8 megapikselin kamera ja sitten olikohan se nyt HD. Ja siinä on Wifi-yhteys, mutta ihan perus. Mutta no siinä, tässä ei hirveästi säätömahdollisuuksia, mutta huomenna saattaa tulla tästä video tällä kameralla tai joskus muulloin. Mutta oikeasti tilatkaa tää kanava ja kertokaa muille tästä, niin saadaan paljon sitten, voidaan jopa parantaa joskus tätä laatua, ettei tehdäkään enää puhelimella, tehdä vaikka tietokoneella näitä ja saadaan sitten kaikkia paremmaksi. Mutta tää video alkaa olla nyt lopussa, se olisi nyt heippa hei!